Ilta jatkuu. Rokki kuuna, nyt täytyy tehdä tällä helpot. Mitäs te olette kuin baarissa konttaamassa siellä? Niin. Taas täällä. Nyt ollaan pytyllä. Tuntuu, että vittu tulee paskatoon, mutta ei tulekaan kusettaa. Hyviä kommentteja on tullut äsken kattelivää tossa. Ai ai, yritän vääntää paskana ja siinä mitään tokkoja syönyt, vittu mitä. Ei tosiaan mitään tulla kuumaa ilmaa. Trokki soi vielä kohta, täytyy lähteä nukkumaan. Kyllä tällaista ihmiset. Golfaamaan voisi lähteä, vittu. Tukko olisi rahaa meikäläiseltä, siihen rahapolitiikan. Mä olisin vaikka missä mökillä ja näin. Terveiset sinne määrätyille ihmisille. Kärille ja hyvät juhannusterveiset näin videon kautta. Tässä näet näköjään kattelee joskus. Voisi lähteä taas kädiskiin. Kun ei laskella vittu kerkiä ja viikonloppuna korkeintaan. Mut ilmoitaan joissa. Tarjoat bensarahat ja näin pari kaljaa, niin voisin vaikka kädiksi lähteäkin. Nyt täytyy pyyhkiä perse. Ei to paskaa kyllä. Iä! Ja kuinka yrittää? Ei oo syönyt mitään. No aamulla tulee, että on hyvällä. Mitään täällä muuta komppaa. Otetaan vielä ilta video teille. Sitten kun Lalla on peiton alla, niin otan viimeisen videon tässä samaan. Jatketaan. Hyvää iltaa sieltä, yö pilvi hiipii. Vettä ripsii, la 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 la. Sieltä se vesisade taas tulee. Vielä on herkku, pitäis mennä kaverit tarjottaa loppu pois. On se siliherkut, jos vielä pari kaljaa nää. Ai ai, sit nukkumaan kellokin kohta sipu. Nyt on katossa valossa yö vielä. Mikä siellä on? Onko siellä sammakoita, Rambo? Hiirulaisia, mitä siellä on? Rampuli, mikä siellä on? Häh, tuu pois sieltä nyt. Lähetään. Tule. Lähetään. Onko siellä sammakoita? Onko sammakoita siellä? Nyt on se valosa yö vielä, niin... Ai ai, rampuli. Rampuli. Vittu, jos ei toi pilvi saada, niin ei saada ikinä. Tulkoon vaikka sammakota niskaa, saatana, niin otan yhden kaljan. Rampo! Niin. Oi rampolia. Rampoli on märkä. Niin, sammakko. Sammakkorosvo. Mm.
Ei. Pitäisikö sukeltaa tonne etänä? Koska on 79. Jumalauta, täällä on bileet! Tällästä juomaa on nähnyt vittu 30 vuoteen. Kamppiina! Ei saatana! En maista kyllä tosta. Kyllä se on pystyttävä Karjalan linjalla ihmiset. Sit joutaa tonne hukkumaan. Siellä on Silja täällä. Laslo ei ottanut enää 2 tuntia tästä. Hyvää yötä tältä kuistilta. Nyt loppuu dissottelut, saatana. Saku sammakko on siellä ojassa. Yöt tuolla, saatana. Tynnyrisadassa vielä pailaa. Mut ei Laslo enää jaksa. Nyt täytyy lähteä nukkumaan. Se olisi se kello jo 12:30 ja näin. Huomenna päivä uusis luo ja suora. 5/5. Joo, päästä räinä touhut. Ei jaksa Laslo enää kattoo. Vittu, on se vittu, kun kaikille toi juominen sano. Jokainen voi miettiä, kun kattoo Laslo videot, mitä mä tarkoitan. Ei siinä mitään. Ei mitään hämminkä täällä päin vielä, mutta toivottavasti ei tukka. Mut joo, nyt Laslo lähtee kohta seljälleen peiton alle ja toivottaa kaikille helvetin rauhallista iltaa, yötä ja juonusta edelleen. Ja näihin kuviin. Hyvää yötä. Ilta palaa. Ilta palaa. Ai ai. Tee sokerit laskee.